hirveä ongelma Afrikassa se, että sieltä kuolee kohta norsut sukupuuttoon. Ja puhutaan niinku vuosista. Etsi, tuossa on toi vanha navettarakennus. Siellä on alakertaa, puuliiterin puolta ja kaikkea mahdollista. Sinne on syöksyhammas jonnekin piilotettu pari viikkoa sitten. Mulla ei ole mitään hajua, missä se siellä on. Ja katsotaan, mitä koira pystyy tekemään. Ei tääkin. Norsunluu on niin äärettömän kova ainetta, tosi huono hajunlähde, niin siinä pitää olla tosi tarkkana, että miten sä sen hajukuvakoulutuksen teet. Vaan siellä on pakko olla, en tiedä, mutta luotan niin paljon koiraa, että siellä on. Meillä on Tansaniassa yhteistyöorganisaatio PAMS Foundation, joka on valmis meidät ottaa vastaan. Kaikki toivottamme tervetulleeksi ja meillä on tuotekin antaa sinne ja lähtee hommaa pyörittää, mutta pikkasen vähän rahoitusvaiheessa. We're very pleased to have Team Rocca joining us soon because although we are having some really good results with our partners, there are some cases where you know from information and the intelligence of who's involved and more or less where the caches are of illegal firearms and of ivory, but you're not able to locate it. So Team Rocca will help us to actually find that evidence and to be able to break some of the gangs, the cartels, which have been very difficult to get the evidence on. We're looking forward to working with them in the very near future, and we hope that you in Finland will support Team Rocca too, as they come to support us and help us in our efforts. You can make a difference in that way. Jos me saadaan 1000 kiloa pois norsuluuta kontista Dar es Salaamissa, se tarkoittaa, että se, kuka on tästä rahat saamassa, se tarkoittaa niiltä kohtuullisen isoa menetystä rahassa. Se tarkoittaa sitä, että niiden liiketoiminta saa kovan iskun. Se tarkoittaa sitä, että ne ei pysty hankkimaan niin paljon aseita kuin ne olisi esimerkiksi. Mitä ne olisi saanut tällä rahalla, jos on vaikka 1 000 000 euroa menee sivuun, se tarkoittaa, että 1 000 000 vähemmän aseisiin. Eli se lyö koko ajan silloin hiekkaa niiden rattaisiin. Toinen asia on se, että jos me mennään Rocalla ottamaan takaisin meidän kouluttamilla koirilla siellä joku 1000 kiloa pois norsunluuta tai riippumatta siitä määrästä, niin sitten me pystytään omien kanavien kautta tekemään niin iso mediajuttu siitä, että maailma havahtuu, hitto, tätähän on tapahtumassa. Ja se tarkoittaa sitten, että kun maailma havahtuu, kansalaiset havahtuu, rupeaa tulee sosiaalista painetta poliitikkojen suuntaan, poliitikot rupeaa toimimaan, poliitikot rupeaa loppaamaan ja ruvetaan tekemään päätöksiä, muutetaan lainsäädäntöä ennen kaikkea, tehostetaan sen olemassa olevan lainsäädännön käyttöä. Eli siinä on 2 aspektia. Ihan suoraan hiekottaa pahojen poikien toimintaa. 2. Tuoda PR. Eli ihmisten tietoisuutta nostaa, että mitä on tapahtumassa. Koska ongelma on tällä hetkellä se, että esimerkiksi Suomessa ei tajuta sitä, että hitto, jos tämä meno jatkuu, niin 10 vuoden päästä niin meillä ei ole ensimmäistäkään norsua talvella saatu. Laitetaan tämä koira aluksi toimimaan ja haetaan siitä tietotaitoa ja paikallistuntemusta ja tietämystä, miten ne hommat siellä menee, ja sitten pikkuhiljaa lisää koiria ja sitten niille paikallisviranomaisille. Kokeillaan, josko tältä suomalaisella osaamisella saataisiin vähän parempaa koiraosaamista sitten. Nöyrin mieli, mutta kovalla asenteella ja kovasti töitä tekemään. Vai mitä? Niinpä. Voi kun tietäisit.